Tervepä terve! Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa taas tänne rännemme vlöti. Sanotaan, että se on flöti. Tämä aiheena on siis rännemme flöti. Joo. Ollaan kotopihalla. Ja noi on taas virkeinä, kun en jää miksi se oile. Riittää joo. Miksi mä olen ton kaveri? Mua jo katuttaa, kun mä olen halunnut olla noin kaveri. No ei. Mitä sä siinä kalastena, naisia vai? Juu! Tuo levottomuus vähän väliin. Flöti. Joo. Käytin vähän kaupungilla. Ja. Niin. Huhu. Tänä mä olen ollut hakkeera. Tämä on 55 tai 6. 55 mitä jo. Tänään sä oot ollut... Mitä? Häh? Niin tänään sä oot ollut mitä? Ahkera! Ahkera. Mä kuulin, että tänään mä oon ollut hakkeroimassa. Voi. Mä jään tähän seisomaan. Mä en jaksa enää sinua. Näin sinun juttujas. Minä mieluummin kuolen seisaltaan. Ei taistella. Ei taistella. Viimeisen hengenvedon on. Kö? Häh? Joo. Miksi? Osaatko avata sitä ovea vai ei? Odota. Pikku hetki. Noin. Ei voi olla niin vaikea. Mä osuu. Osun jo. Osui jo. Joo, tännestä tänään. HA-visi kokoannu. Joo. Minä menen pesemään kädet. Pasuja. Pasuja. Mulla on En mä tajua tuota käymistä ollenkaan. Miten se aina jaksa pelleillä?
Voitko olla hiljaa? Ei tarvi huokailla. Mä kuulin oven läpi. Kauhean. Ai. Harmittaa, kun fännikerho peruntus. Vaiko? Harmittaa joo. Harmittaa vielä enemmän. Harmittaa. Minulle tuli nälkä, joten... Tällä kertaa mä ostin kanapaniini. Et voi. Minä kielän sinua. Hoitsut tulee! Hoitsut tulee, se on moikka. Battlefield 4 räppi, vähän synkemmissä tunneissa.